Heipä hei! Tänään opetellaan tekemään ilmapallokukkaa. Sitä varten tarvitaan 2 palleroa. 1 vihreä ja 1 vaikka vaaleanpunainen. Ensimmäisenä venytys. Ja ilmaa. Enimmät ilmat pois. Ja solu paikalle. Näin. Sitten muodostetaan vihreästä pallerosta S. Tai enemmän tämä on ehkä Z:n näköinen. Ja niiden keskeltä tuosta noin puristetaan ja pyöräytetään tämä puoli ympäri. Näin. Ja näin meille muodostuu kukan varsi. Näitä terälehtiä voi muotoilla jos haluaa. Näin. Laitetaan tämä odottamaan sivuun. Sitten otetaan vaaleanpunainen. Venytys. Ilmaa. Enimmät ilmat pois. Ja solmu paikalleen. Ja tällä kertaa otetaan nämä ilmapallon päät ja sidotaan ne yhteen. Näin. Ja tästä solmukohdasta laitetaan suoraan alaspäin tähän keskikohtaan. Näin. Ja tämä puolikas pyöräytetään ympäri. Näin. Ja jätetään sitten tasaisesti. Kun tämä pysyy tällä tavalla näin ja tää on tällä tasaisesti, niin pujotetaan tämä tänne toisen sisälle tällä tavalla näin. Näin. Ja nyt tässä keskellä on vähän tämmönen niin kuin X, jos katsoo näin ylhäältä päin, niin siitä puristetaan ja painetaan se alas tänne solmukohtaan kiinni. Ja pyöräytetään 2 tästä ympäri näin. Pari kierrosta riittää. Siitä saadaan tämän näköinen. Sitten otetaan varsipallero. Ja täältä nypyläpäästä tehdään tämmönen pieni pallero. Ja pujotetaan se näitten 4 pallon keskelle. Tuonne noin, niin näin me saadaan kukkanen. Ja ei kun taittelemaan.